Tervetuloa uuden videon pariin, Soratina25, ja ennen kuin video alkaa, haluan ilmoittaa teille pari asiaa. Nyt on Discord-serveri auki, linkki descriptionissa, Ratskareisin headquarter, sinne pääsette kaikki joinaamaan, ja siellä pystytään ilmoittamaan teille, milloin aina tulee mahdollisia katsoja pelejä täällä. Siellä voitte keskustella kaikkien kanssa ilmaiseksi, joten linkki descriptionissa, joinatkaa sinne. Sitten myös käykää ottamassa mun sosiaalisessa mediassa haltuun. Tossa mun sosiaaliset mediat, ottakaa siellä haltuun. Sinne päivittelen myös kaikkea tärkeitä asiaa, että mitä tulee liittymään niin kuin jatkoon videoihin, striimeihin mahdollisesti ja kaikkea tämmöistä. Niin ottakaa seurataan nekin. Ja viimeiseksi tilatkaa kanava ja tykätkää videossa, jos olette uusia. Ja eiköhän nyt mennä itse videon pariin. What's up? Mites on kaikkien ilta mennyt? Ja tervetuloa kaikille tosiaan uuden striimin pariin. Että sehän nyt multa on ollut ihan kokonaan sanoa, mutta miten teidän kaikki ilta on mennyt? Tai oikeastaan miten teidän päivä on mennyt tänään? Edetään, viikonloppu on vihdoinkin startannut ja päästään taas sitten elämään myös jännittävää Formula 1 viikonloppua. Tämä Italian Monzan GP ajetaan nyt kyseisenä viikonloppuna. Ja vedetään vähän F1-manageria, ajetaan toi Jeddahin GP, eli tää on vähän niinku sitä mun manager-sarjaa, mutta tällä kertaa striimin puolella. Ja tästä todennäköisesti tein semmoisen pienen koosteen sitten myöhemmin, mikä niinku toimii sitten kakkosjaksona. Mutta oikeastaan tässä vaiheessa haluan kysellä teiltä, että jopa tarkimmat on ehkä huomannut, ja itse asiassa tuolla Discordissakin näytin vähän, niin mä oon tehnyt itselleni uudet profiilikuvat. Mä voisin ekana teille tämän bannerin, että mitä tykkäätte, että tässä se on. Mun uusi banneri, vähän päivitetympää hommaa ja kaikkea. Ja sitten vielä erikseen on logo. Ei logo, kun tää, mikä tää on? Profiilikuva. Niin profiilikuva näyttää tältä. Et kuten tuossa Starting Soon hommassakin, niin se oli mun vanha profiilikuva periaatteessa. Ja tässä on sitten mun uusi profiilikuva. Pakko kyllä sanoa nyt parin kuukauden seuraamisen jälkeen, että teet kyllä mun mielestä Suomen parasta F1-kontenttia. Arvostan erittäin paljon tollaisesta kommentista, että tuo lämmittäjä antaa lisää motivaatiota vaan tehdä formula-kontenttia tännekin kanavalle. Voi olla, että tulevaisuudessa ehkä vähän ruppee, kun kuitenkin My Team ollaan tosi pitkään tehty, ja ollaan edetty jo aika pitkälle siinäkin, niin voi olla, että se nyt ruppee jossain vaiheessa vähän hidastumaan, ja ehkä otetaan sen tilaa tätä manageri-juttua, mutta en ole vielä varma. Kyllä me tullaan molempia ainakin vetämään, että se on varma tapahtumassa. Mutta viimeksi jäättiin siihen, että Australia ajettiin, Norris pääsi sijalle 6 kilpailussa, ja Ricardo ei saanut valitettavasti pisteitä, että Ricardo oli sitten 13. Norrisille käytettiin yhden pysähdyksen taktiikkaa, niin se vaikutti myös sitten hänen tuloksensa, mutta meillä on tässä 4-päiväinen kisaviikonloppu, joten nyt tehdään kaikki nyt sitten valmiiksi. Tehdään vaikka heti tähän alkuun nämä targetit, eli jos meidän molemmat kuljettajat on päästävä Q2, niin kyllä mä pistäisin, että pistätte ihan senkin takia nääkin, niin kato, voidaan sitten tienata mahdollisimman paljon rahaa ja pistätte vielä molemmat autot top 10, niin yritetään kuitenkin saada sitä rahaa mahdollisimman paljon. Finishing position, molemmat itse asiassa pisteille, nopeinta kierrosta en uskalla lähteä vielä ottamaan, ja tuon sitten, mikä pitää tulee aina ajan kuluessa, jos vaan saa onnistumaan kaikki. Onko meillä on uusi suspension tullut, no hei, ne pitää rakentaa vielä. No rakennetaan, pistetään nyt molemmat, nyt meidän molemmat autot saa semmoisen, niin heti tärkeä juttua. Me voitaisiin myös päivittää vähän Weather Centeria, että mä uskon, että se voisi olla ihan hyvä päivitys, koska mä ajattelin, että se voisi kertoa meille niin tulevaisuudessa varsinkin, ei ehkä Jeddahissa, koska siellä yleensä paistaa aurinko, tai on hyvä keli, ei sada, niin sit ylipäätään myöhempiä ratoja varten. Onko täällä muuta, mitä voisi yrittää? Design Center olisi kyllä aika kova, siihen kyllä menee niin paljon rahaa, että ei ehkä kuitenkaan. Onko täällä mitään muuta? No nämä on sitten jo vähän kalliimpia hommia. Car Part Test Center. Otetaan tämmönen vielä. Nyt meillä on vielä 4 miljoonaa sitten, mitä käyttää myöhemmin, mutta pitäisi sitten katsoa vähän jo näitä scouttihommia, koska scoutit on todella tärkeitä tässäkin, tai tässä pelissä, niin voitaisiin lähteä katsomaan, jos scoutataan mahdollisesti on Van Dornen tilalle jotakin kuljettajaa, koska Van Dornen sen rating on aika pieni, mutta ja aika kuitenkin ehkä semmoista nuorempaa kuljettajaa halutaan hänenkin tilalle, niin otetaan tuosta heti Age, ja täällä nähdään vähän näitä, mikä olisi hyvä lähteä scouttaamaan. Victor Martin olisi kyllä, siinä olisi kyllä hyvä kuljettaja,
ei Ivasakaan huono oo. Fittipaldi. Piastri. Hei, Liam Lawson. Jack Hooden. Oliver Rasmussen. Arthur Leclerc. Okei, no sillä on kyllä ikääkin jo se. No ei se vanha ole, mutta kyllä sä Duhani ehdotatte. 18V. No otetaanko Duhan sitten? 19V. Mutta sitten kysymys kuuluu. Haluttaanko me laittaa sille standard scouting vai tämmönen detailet, millä me sitten voidaan vähän enemmän tutkia sitä ja saadaan tietoon se, että tullaanko hommaamaan sitten niin kuin, ihan niin kuin virallisen kuljettajaksi. Detailet. Detailet. Okei, sieltä tulee hyvin vastauksia. Nyt ollaan Duhan scoutattu. Ja sitten seuraavaksi, mitä sanotte? Mitä lähettäisiin täällä scouttaa? Että olisiko technical chief, race engineer vai head of aerodynamics? Että mitä sanoisitte? Mitä lähettäisiin täältä etsimään? Olen katsonut sun videota 2021 vai 2020 lähti. Joo, kyllä mä tiedän. Milloinkaan mä nyt tossa kattelin, niin kattelin vanhoja kommentteja, niin kyllä siellä aika monesti, tai ei monesti, mutta muutamissa videoissa näkyy sunkin kommentteja, että miksi on yksi pisimmän aikojen kattomista, kuka on katsonut täällä mun videoita. Teet hyviä formula-videoita, tykkään niistä. Arvostan erittäin paljon tuommoisista kommenteista, lämmittää erittäin paljon mieltä. Siellä tulee eri vaihtoehtoja. Siellä tulee technical chief ja head of aero. Vitsi, kun mä en pysty puhelimella pistää pollia. Valitettavasti en pysty puhelimella pistää pollia. Se helpottaisi vaikka kuinka paljon tässä. Otetaan technical chief, koska se on nyt pienempi rating. Tai katsotaan nyt eka vähän, hetkinen, miten mun piti tehdä? Mun piti scouttaa. Technical chief. No siinä olisi heti toi Tichung tai Anthony Power. Anthony Power olisi kyllä suoraan valmis. Okei, kaikki nämä olisi kyllä suoraan valmiita niinku negotiation hommiin, mutta hei, kumma haluttaa? Otetaanko Anthony Power vai Tichung? Mitä sanotte? Kumpi otetaan? Kumpa lähdetään scouttaa? Video. Tichung, no lähdetään sitä scouttaa sitten. Pistetään sillekin toi detailed scoutti, niin saadaan vähän tarkempia tietoja, mutta mennään kalenterissa nyt eteenpäin. Katsotaan vielä engineeri, oliko täällä mitään, mitä pystyy. Joo, näitä me ei lähetä muuten muottelemaan, että meillä täälläkin pit crew, me keskitytään nyt tuohon wing adjustment homman, niin tehdään näin. Mennään kalenterissa eteenpäin ja katsotaan, miten tuleeko mitään tapahtua. No oikeastaan alkaa jo vapaa harjoitukset. Itse pelaan välillä legendaarista 2011 vuoden formula Williamsilla. Hetki pieni. 2011 formula. Mä sanoin, että se on mulle se legendaarisin formulapeli. Niin kuin ai saakeli. Tää on ensimmäinen formulapeli, mitä mä oon pelannut ikinä. Mä tykkäsin pelaa paljon aina Red Bullin Vettelillä. Vetää Grand Prix-pelimuotoa, kunnes mä sitten tajusin, että ajaa, Carrera on tämmönen niin kuin urajuttu. Elikkä mä olin siis joku 8-vuotias, kun mä pelasin eka kerran tätä. Ja mä en silloin osannut englantia, niin en mä silloin tiedä kyllä, mitkä Carrera on. Mut voin kyllä sanoa, että tykkäsin todella paljon pelata. Pitäisikö meidän joskus tehdä videokin tästä? Mitä mieltä olette? Pitäisikö tehdä vanhoista formulapeleistä videoitakin tulevaisuudessa? Oot mun lempitubettaja, on kattonut sun videoita aika kauan. Kivirappu myös, joo. On kattonut tosi pitkään. Kyllä mä muistan niinku kommenteista, että on siellä jonkin aikaa katsottu. Itse hommasin silloin sen F1-10 peli. Olin silloin 6 ja sitten tuli karissa pelattu Toro Rossalla. Ainakin piti iskältä kysyä, mitä toi tarkoittaa, kun englantia osannut. Mun mielestä paras F1-peli. Joo, ei se kymppikään huono, ei todellakaan. Kyllä ne nostalgiset pelit on. Joo, se Haaskarerki, niin siinä on oikeastaan sama syy, että kun porukka ei kattonut niitä niin paljon, niin se motivaatio laski tosi nopeasti. Me voitaisiin pistää molemmat autot nyt vetää hard-settiä, että kulutetaan nyt toi meidän hardi tässä heti alkuun, ja pistetään molemmat 20 kierrosta vetää, ja nyt tää setuppi, tää on aika suorapainotteinen, tai silleen nopeapainotteinen, joten me pystytään pistämään nopeutta suoralle vaikka tosi paljon, että tehdään vaikka heti näin. Sitten me voitaisiin vähän balanssa tämän avulla tuon corneringin ja tractionin kanssa. Tai oikeastaan tämän kanssa tractionin kanssa. Että kokeillaan tämmöistä. Kokeillaan tämmöistä Norriksen kanssa ja sitten Ricardon kanssa vielä. Okei, Ricardo ei sitten niin paljon tuon suoranopeuden kanssa samaa mieltä. Että mitä jos me kokeillaan pientä, vähän erilaisempaa strategiaa hänen kanssa ja panostetaan hänellä niin kuin tällaisen.
kokeillaan tämmöstä, että sillä panostamme tuon traction-hommaan. Ja mennään radalle, katsotaan miten näillä menee. Meillä setupit on kunnossa. Pistetään vaikka Ricardo tästä ensimmäisenä radalla ja laitetaan Bottas, kun Norris heti perään. No hei, jos täällä on vielä joku, joka ei tykännyt striimistä, niin pistäkää striimille tykkästä. Saanko jopa 20 tykkästä täyteen? 8 vuotta sain kestä tietää, että mikä F1-peleistä. Joo, itellä siis niinku, itellähän meni oikeastaan silleen, että mä pelasin formulapelejä ennen kuin mä rupesin itse katsomaan. Että just 2011 peli oli eka, mitä mä pelasin, ja eka kertaa mä katsoin formuloita, niin oli se 2013 Monacon GP. Et mulla silleen perin meni mulla päin, että se on vähän harvinaisempaa, että sä niinku eka pelaat ja sitten vasta päädyt katsomaan. Nyt nää kuitenkin annettaa vetää näitä vapaatarjoituksia ihan vapaasti tuolla, ja saadaan noita setup-tietoja ja näille kuljettajille ja näin. Verstappen, Perez, Bottas, Hamilton oli ainakin saamassa tota penaltia. Tervetuloa Valtsu striimi mukaan. Arvostan erittäin paljon, että olet päätynyt tänne. Hetkonen, Norris ei tykkää hänen setupista, että hän sitten heti varikolle. Katsotaan vielä Ricardo tässä samalla. Okei, Ricardokaan ei tykkää. Okei, meillä on paljon muutosta. Niin kuin, kiva, että okei, en ole ennen nähnyt, että kaikki on päädellä. Nyt oli Norrisille oikeasti sitten huono setuppi. Tervetuloa Devils League mukaan striimin pariin. En tiedä, kuka siellä tällä kerran, kuka on admininä siellä katsomassa tätä striimiä, mutta tervetuloa. Mä aloitin seuraa formuloita Instagramissa vuonna 16. Eka kyse, mitä katsoin kokonaan, oli 22 Bahrain, missä Roman Grosjean törmäsi seinään. Joo, no se antoi varmaan aikamoisen. Se varmaan aika paljon niin kuin sai, aikalaisen mielikuvan sai heti formuloista, kun näet eka asia, mitä näet, on Grosjeanin tulikolari seinään. Niin kuin, wow. Kyllä nyt saadaan aika kovasti tätä setuppia muuttaa, koska meillä on ihan hirveetä tällä hetkellä. Pistetään kaikki niin kauas kuin voi olla oikeastaan tuosta niiden alkuperäisestä. Ja siinä on Norrisen strategia. Mites Ricardo? Okei, nyt meillä on mennyt tosi huonosti. Nyt meillä on oikeastaan mennyt todella huonosti tämä alku. Keskitytään näin sitten tähän. Pistetään vielä vähän tosta. No oikeastaan vielä tarvittaisi näin. Näin mennään Ricardolle. Mut hei, tässä on tulokset ekasta vapaista anteeksi. Okei, confidence me ei vielä tiedäkään. Pelaan sen kamun kanssa tyyli joka päivä. Hei, se on upea kuulla, että tykkäätte pelata kaverin kanssa mahdollisimman paljon. Nykyään mä pelaan ehkä enemmän yksin. Silloin tällöin kaverin kanssa pelataan just tätä manager-peliä sillä Discord-välityksellä tai sitten jotain GTA, mutta pakko sanoa, että nyt kun Fortnite tai jotain tämmöistä Battle Royale-peliä ei enää kauhean pelaa, niin kyllä se niin kuin on vähentynyt tolleen kavereiden kanssa pelaaminen, kun tämä niin kuin formulakin, niin My Team on yksin peli, co-oppi mä en pelaa tällä hetkellä, ja no sitten Devils League, no siellä mä ajetaan, mutta mä en oikeastaan, en henkilökohtaisesti tunne sieltä ketään. Norris Ricardo siellä 13 ja 16, mites niitä setup, okei nyt alkaa setupi on näyttää vähän paremmalta, mutta pitää lähteä Q3 vielä muuttamaan noita huono. Okei, straight on hyvä. Tuon hyvän, eli me kannattaa keskittyä enemmän näihin muihin asetuksiin täällä. Kokeillaan jos, ei, tähän ei kosketa. Kokeillaan tämmöstä. Ei, ehkä mieluummin tämmönen. Kokeillaan tämmöstä nyt Ricardolle. Mut niin, on julkaissut, no niin, se on hyvä. Se on erittäin hyvä. Mut niin, seuraavana sitten Singapore ja sitten Yhdysvallat. Ja mulla on enää kaksi kisaa ajamatta. Kohtaan siis on kolmonen. Kohtaan siis on kolmonenkin ohi. Ja voin muuten sanoa, kuten mä yhdessä videossa mainitsinkin jo aikaisemmin, niin seuraavassa jaksossa tuutte kuulemaan, että kuka lopettaa uransa. Koska mä sanoin, että kaksi lopettaa, mutta tossa videossa nyt eka kuljettajasta mainittaa, niin nyt lopettaa uransa. Ja voin kyllä sanoa, että voi yllättää. Tai oikein, no tuo ei välttämättä ehkä yllätä, mutta kyllä te tiedätte, mitä mä meinaan. Okei, nyt on tosi vaikea näiden kanssa säätää semmoisen niinku balanced. Pistetään vähän kierroksia taas ja mennään tonne radalle. Sun kanava on ihan piru underrated. Underrated. Joo, mä hetki mietin, tulit se just dissaa mun kanavaa, mutta ei kun underrated on aliarvostettu. Joo, anteeksi. Ihan niinku asiallinen kommentti oli ja kiitos tuommoista. Onhan toki niinku kiva kommentti sinänsä, että niinku tossa kuitenkin niinku
haetaan positiivista on sitä, että sulla pitäisi olla niin kuin enemmän kattoja tällä, niin en mä tiedä, onko se nyt kauhean underrated. Et onhan täällä ihan niin kuin, onko sitten niin kuin, että pitäisikö Suomessa sitten, onko Suomessa enää edes mahdollista saa kauhean paljon enempää Formula 1-faneja tänne, koska Suomessa tämä F1 kuitenkin siinä YouTubessa on aika pieni loppujen lopuksi verrattuna moneen muuhun peliin. Okei, nyt alkaa Norrisin tämä asetus näyttämään vähän paremmalta, mutta se on tuo noin kuudit, jos saataisiin vielä pois, mutta se on tosi paha, kun me ei voi... Hetkinen. Tässä lähtee vielä Norrisille viimeinen strategia ennen vaihtoa. No siis tää on... Siis onhan Suomessa paljon formulakattoja. Siitä ei ole niinku kyse. Ani tää Ricardo kanssa oli tää vähän haastavempi homma. Mut niin onhan siis... Suomessa on tosi paljon formulakattoja ilmeisesti, mitä mä oon nyt oikein ymmärtänyt. Mut se... Kun ne ei sit seuraa sitä niinku oikeastaan vaan kun kattomalla niinku lähetyksiä näitä. Niinku... Tiedättekö, telkkarista. Se on ollut näissä formuloitus vähän haastava. Ja meillä on taas vähän haastavuksia. Meillä on tuo crate vähän hankala saa. Mun on niinku pakko varmaan joku pistää pienemmäksi. Okay, so front of the taking a little bit beating. Okay, understood. Okay. Dirt Rallykin tekee tällä hetkellä. Ajaa, no mutta eikö se tehnyt yhden videon sitä? Mun mielestä taisi tehdä vaan yhden videon sitä, en toki kun en kauhean itse seuraa, mutta... Okei, nyt on jo vähän paremmin, great. Näyttää greittiä Noriksen strategiaksi. On tehnyt, se teki liigan ja se striimaa sitä Twitch myös. Joo. Norrisin strategia, okei, nyt näyttää hyvältä. Noriksen juttu me ei enää muokata. Noriksen juttu me ei enää muokata, me vedetään se tolla. Tuo on jo hyvä. Ricardo. Okei, nyt se on tuo traction tosi bad, mutta optimaalit on 2. Mutta se on tosi haastava. Nyt en keksi yhtään, miten mä voisin saada tämän tractionin vielä tänne mukaan. Sille, että noi muutkin olisi silleen hyvin. Joku menee pakosti yli. Ellei sit näin. No itse asiassa näin olisi kaikki. Tämän kautta me saatais tohon. Okei, kyllä toi Ricardon setupi, sitä tullaan vielä muuttamaan. Meidän pitää parantaa, se pitää olla vähintään se 80, mä sanoisin. Et se on, toi pad on parannettava vaan. Okei, nytten. Tää on meidän viimeinen, mitä me lähdetään testaamaan. Ja muuten vaan sitten aika-ajot. Molemmat. No niin, kuulostaa erittäin hyvältä. Sen mä haluan sanoa, että muistakaa käydä tilaamassa tai seuraamassa Devils Leaguea Twitchissä, jos ette ole vielä tehnyt sitä. Linkki löytyy descriptionissa sinnekin. Lähetetään nyt tällä kertaa Norris heti ekana ja otetaan Ricardo siihen taakse, niin Ricardo voi ottaa tuommoista niin sanottua pientä... mikä tää on? Mikä se on? Imuapua Norriksesta. Ja sitten katsotaan kierros. Koska menet nukkumaan tänään, Ratska? En tiedä oikein. Toki mun vähän tänä aamulla heräsin aika aikaisin, mutta mun pitää huomisella editoida videoita, joten musta tuntuu, että se menee ehkä johonkin 12 yhteen tänä yönä. Huomenna sitten... No huomenna mun pitää kuvata ehkä 2 videoa. Huomenna näen kaveria, joten huomenna mulla ei aamulla onneksi ole mitään. Pystytään kuitenkin sen kautta sitten tekemään asiat. Todennäköisesti aika myöhään, mutta tuommoisen 12 jälkeen minimissä. Katsotaan, minkälainen Ricardon kierros on. Anteeksi, ollaanko me Ricardon kyydessä? No, Norris saa ekana kierroksensa. Se on 30.7. Mites Ricardo, saako paremman? Ricardo ei jää paljon. Se on 38. Tervetuloa Matias Koivista striimiin pariin. Tervetuloa. Okei, kyllä se... Chuki vetää 30 nopeamman kierroksen. Huhhuh. Okei, kyllä mä voin veikata vähän, että voi olla haastavuuksia siihen, että saatais molemmat autot top 10. Pistetäänkin setupit kuntoon. Uudet renkaat laitetaan alle. Se on varma homma. Myös Ricardolle. Okei, Hamilton ei ole saanut aikaa. Bottaskaan ei ole saanut hyvää aikaa. Nyt tulee muuten kiire. Ricardo ei muuten kerkee.
Joo, Ricardo ei kerkeä. Saakeli. No nyt pitää toivoa, että saavat hyvän kierroksen, mutta kerkeekö Norriskaan? Nyt menee muuten tosi jännäksi. 5 sekuntia. 4, 3, 2, 1. Kerkes just Norris. Oot suomitumien paras F1-tumme. Arvostan erittäin paljon. Arvostan erittäin paljon, hei, tommosia kommentteja. Mut valitettavasti Ricardo ei saa kierrokselle. Ei pääse kierrokselle, joten kolataan vaan Ricardo heti sisään. Koska ei nyt lähdetä kuluttamaan kuitenkaan renkaita. Katsotaan, seurataan Norriksen kierros ja toivottavasti siitä tulee hyvä. Onks järki jostain enää F1-22 vai ootanko, että... Hei, tässä on vielä niin kuin 10 kuukautta jäljellä. Niin todellakin, jos haluat, jos formulat kiinnostaa, niin ehdottomasti osta tämä peli, koska vielä on todella pitkä matka siihen, että uusi formulapeli on tulossa. Okei, nyt menee vähän jännäksi, että päästäänkö. Mun arvo on 1 mil per GP. Okei. Nyt menee hetkonen. Jes, molemmat pääsee kuitenkin jatkoon. Et, tuo oli hyvä. Tippuin avat Tsunoda, Vettel, Stroll, Albon ja Latifi. Erittäin hyvä, että kuitenkin pääsivät molemmat jatkoon, koska tuo oli vähän harmi toi, miten, millä tavalla tuo tapahtui, että Ricardo ei enää kerennyt. Katsotaan sitten Ricardon kierros tälleen niin kuin TV-näkökulmasta. On muuten radalla paljon lämpöä, että kello on 8:30 ja 40 astetta lämpöä, niin kyllä se niin kuin nähdään, että Arabiassa toi keli on pieni, vähän erilaisempi kuin mitä mahdollisesti täällä Suomessa. Norris ei parana ekassa sektorissa. Tuo on kyllä paha. Onko Norriksella ketään edessä? Okei, Norriksella ei ole ketään edessä. Nyt me toivotaan Norrisilta pikkusen parannusta kuitenkin. Hei, kakkosektori. Vähän parannusta. Miten olisi? Noniin, vihreätä näyttää. Mutta hei, pakko kysyä vielä. Kuuletteko te peliääniä? Kuuletteko tämän auton ajamista? Koska mä haluan nyt tietää, että onko tämä ääniasetukset tässä striimissä tosi, tai niin kuin, ei välttämättä tosi hyvät, mutta onko ne paremmat kuin mitä voisi kuvitella? Ei, Ricardo tippuu. Norriskin tippuu. Ei, ja voi. Okon on muuten tosi lähtenä ohittaa Chun, mutta... No se siitä top 10. Ei saa ekstra rahoja sen kautta. Vähän huono. En kuule. Kummalla on helpompi pelaa FX Manager ohjelmalla vai hiirellä? Se vähän riippuu, millä sä pelaat. Se oikeasti riippuu, millä sä pelaat, koska... Tässä on se homma, että pleikkarilla ei vissiin voi pelata hiirellä, ja se mua harmittaa paljon. Hiirellä se on paljon helpompaa, sun ei tarvi, sä pystyt vaan näytöltä katsoa, missä sun hiiri menee ja tälleen, mutta valitettavasti, kun pleikkarilla ei ainakaan vielä saa hiirtä, mä toivon, että tulee muuttamaan sen tai päivittämään semmoset, voidaan käyttää hiirtä, niin helpottaisi tässäkin, niin voisi itsekin käyttää hiirtä tässä ja auttaisi, mutta mä sanoisin kyllä, että mä voitaisin tehdä jopa silleen, että Ricardo lähtee ottamaan tämmöistä strategiaa hardista mediumille, ja nimenomaan sitten Norris ottaa tämän päin vastoin. Että katsotaan, kumpi vähän niin kuin toimii paremmin. Tässä huomataan kyllä se, että molemmat vois käyttää kyllä medium-strategian, niin ottaa aggressiivisemmin. Hetki pieni, ei. Pistettä vähän aggressiivisen. No pistettä ihan täys aggressiivisen. Ai je. Mä unohdin päivittää sen. Toivottavasti tulee se päivitys vielä joskus. Mut hei, me ollaan valmiina kisaviikon loppuun. Katsotaan, miten meidän kuljettajakaksikko tulee pärjäämään Jeddahin katuradalla. MPFS218. Tykkäsin. Taisi olla mun kolmanneksi eniten pelattu formulapeli. Tai neljänneksi, ehkä. 2-1 nyt tähän mennessä on kuitenkin vielä se eniten käytetty aika. Mutta hei, startti. Mä tulen tähän vielä palaamaan myöhemmin. Nyt meidän kuljettajat sais saa hyvän startin. Katsotaan heti tästä näkökulmasta. Norris edellä. Nyt pitäisi päästä sitten nopeasti ohi. Overtake molemmille tähän alkuun. Okei, jos Ricardo pääsee ohi, niin sitten pääsee, niin voidaan panostaa siihen enemmän. Tai enemmän, mutta kyllä mitä meinaa. Ricardo ohittaa. Mene vaan siihen rinnalle. Niin Ricardolla haarit, okei, no niin. Norris voisi nyt vähän mennä neutraalimmin, että ei lähde haastamaan kuitenkaan tässä vaiheessa vielä Ricardoa. Mut niin, siihen, että F1-21 peli nyt ainakin vielä. Mä uskon, että 2-2 peli tulee menemään jossain vaiheessa ohi, mutta 2-1 on tähän mennessä mun pelatuin peli. Sitten 20 ja sitten varmaan 18 voisin oikeasti jopa veikata. Ehkä. En tiedä. Mut 18 oli niinku, pakko sanoa.
Voi sanoa, että mä oon tykännyt kaikista formulapeistä, mitä mä oon pelannut, mutta 14 oli surkea. Grafiikat, äänet, en, niin kuin ohjattavuus oli, se oli, niin kuin, se oli todella huono. Nytten, overtake nyt, jos Ricardo pääsisi ohi. Mene ulkokautta. Katsotaan. Noni, mene. Ei vielä. Okei, DRS on käytössä. Ei toki vielä. Okei, Norris on päässyt hieman karkuun. Pistetään hänelle neutraaliin. Ei pääse Ricardo vieläkään haastamaan. Recharge on. Nyt voisi lähteä, jopa Norris lähteä kokeilemaan ohitusta. Tää hänelle neutraali. Pistä sun Twitchin. Miksi mä Twitchin, kun me pelataan tällä hetkellä YouTubessa? Donate Goal. No siis, Donate Goal on siinä, kun eihän mä oon sanonut mun ensimmäistäkään niin kun Donatea vielä. Niin, oi nyt, lähtekö nyt Norris voisi, nyt jos joskus. Meillä on mukava väli tuohon taaksekin, niin nyt Norris menee ohi. Mä en haluaisi kahmin hidastaa tätä Ricardoa, mutta jos on pakko, niin sitten hän. Okei, okay. Ricardo, don't fight teammate. Swap positions, please. Okay, understood. Okei, vähän erilaisempi antaminen tuota tilaa, mutta oi, jumalaa. Kattokaa, Ricardo menetti siinä sitten kaksi sijoitusta. Ei ollut nyt ihan. And recharge on is okay, please. Okei, miksi? Okei. Okay. No sano, kun alkaa kisa, niin toivotetaan sulle hyvät onnet sinne sitten. Okei, Norris nyt alkaa pikkusen jäämäänkin ja Tsunodakin lähtee jo haastamaan tässä. Ei se pääse toki vielä, mutta defendiä tähän. Mitäs täällä? No, tää voidaan pitää vielä overtakeillä. Tähän pitää laittaa jotain defendiä. Katsotaan miten nyt käy. Oh. Hei, lähen Ricardo. Onko se missä? Siinä. Joo, mene. Kyllä. Jaksa. Pitäis pysy nyt edellä. Sulla on sisään, mutta ei. Sitten Norrisille taas harvestia. Nyt säästetään sitä bensaa. Neutraali tänne. Nyt. Mene. Haasta tässä. Nyt pitäis päästä rinnalle. Sitten overtake tässä Norrikselle. Okei, Norris pääsee ohi. Hyvä. Missäs Ricardo jäi pikkusen? Mitenköhän se jäi nyt noin paljon? Nyt on heikko kierros tulossa. Molemmat tuli ohi. Ei. Ekana päivänä Bahrainissa Espanjaan. Se on aika paljon. Niin on kattonut se video ja ilmoitus oli tänään. Okei, vähän jännä. Otin Okonin Tsunodan tilanne ennen ekaa kisää. Tsunoda meni alppinen, luulla. Sä ajattelet niin aikaisin jo. Nyt pääsisikö vielä, Norris pääsee vielä haastaa. Keltainen lippu. Siellä on. Mitä tää? Oi! Kattokaas tätä! Molemmat Alfa Taurit. Ottiko Norris just osumaa? Norris otti osumaa tosta. Ei saakeli. Norriksella on. Ei, tää on rengas. Mitä siinä tapahtui? Onko siellä joku rikki vai? Katsotaan nyt. Ignore. Jep. Mitä on tapahtunut? Minor damage. Front wing. Okei, front wing on ottanut pientä damagea. Katsotaan, nähdäänkö me sitä, että miten, mikä on pieni damage. Tässä on paha nyt tää. Paha on tää, että me ei nähdä nyt sitä oikein, että onko se miten paljon ottanut, mutta. No okei, Ricardo ei tuu varikolle, koska hänellä se setuppi on. Tai siis hardit, niin turha me nyt hardia olla vielä lähdössä vaihtamaan, mutta. Norris.
Mitä sanotte? Otetaanko riski? Annetaanko Norrisin ajaa nyt tällä setupilla? Tai siis pienellä tommosella siipidamagella? Vai otetaanko sen vaihtamaan uusi siipi? Lando sisään. Hard kestää loppuun. Oho. Nyt jo. No, kokeillaan. Hard kestää 45 kertaa. No okei, okay, kyllä. Periaatteessa niin. No toimihan tuo. Car parts. Uusi front wing. Pit this lap. Ja katsotaan nyt. Ai niin, Norris ei mene siltikään. Kattokaa. Norris ei mennyt siltikään varikolle. Hei, nyt katsotaan mitä tapahtuu. Alfa Tauri kuljettaja. Siellä on, onko tullut? Oi, siellä ollaan seinässä. Sitten tulee toinen Alfa Tauri ja... Okei, vähän huono toi replay, mutta... Jännä, että Norris ei tullut varikolle nytten. Miksi se rupesi huutaa? Ei, se ei huomannut. Okei, nyt on Norris varikolla. And virtual safety car ending, virtual safety car ending. Let's see what pace you can do. Vaihtoko ne sitten siiven? Yep, understood. Siis joo, aikaa meni paljon. Mutta vaihtoko ne sitten ylipäätään siipää? Vaihtavat, mutta siihen ei ole näköjään tehty animaatiota vaan. Okei, okay. No ei haittaa. Voitaisiin periaatteessa tässä vaiheessa vähän jopa kelatakin eteenpäin, katsoa miten tässä sitten käy. Katsotaan miten tässä nyt tulee etenemään. Keltainen lippu, taas on multiple car crash. Magnus on saanut siellä nyt sekunteja sitten, tai rangaistuksen. Ketä siellä on nyt tapahtunut? Magnussen ja Okon. Pikamutka, lukkojarrutus ja kyllä siellä osumaa tulee. Oi, oi, oi. We had the crash on track. Taas. Nyt tapahtuu. Safety car. Oi voi. Norris ei tuu varikolle, just vaihdettiin, mutta Ricardon kannalta. Kannattaako me ottaa Ricardon nyt varikolle? Mitä mieltä te ootte? Okei, okay, Ricardo mediumille. Tehdään näin. Se menee ensi kierrokselle kuitenkin. Mutta näyttäkää meille uusinta, mitä nyt on tapahtunut? Miksi on joku... Sainz on keskeyttänyt. Mutka 13. Se on taas vikamutka. Menee vaan pitkäksi. Oi, takasiipi irti. Siis kun sen mä tiedän, tässä pelissähän voi auto syttyä tuleenkin. Et se on mun mielestä tosi hyvä, että fysiikkaa löytyy paljon. Mut hei, saanko 2 tykkäystä tälle striimille? Arvostaisin erittäin paljon, saatais jopa 30 tykkäystä täyteen tällekin striimille. Missä punainen lippu? Punaista lippua ei tullut kuitenkaan. Mut kaikki säästön, niin hoidetaan nää nyt hyvin. Katsotaan millä kerroksessa turva-auto. Turva-auto tulee sisään. Ei. Mitä mun piti kattaa? Katsotaan stopit. Kaikki ei ole vielä käynyt varikolla. Siellä on Strolli, Russell ja Hamilton. Mehän Mersut ja Hamilton. Mersut ja Stroll ei ole käynyt varikolla meidän edessä. Ricardo on hyvässä tilanteessa. Nyt hyvä turva-auto. Overtake. Ai, no mennään overtakella. Mutta aika sekavaa tää tilanne täällä tällä hetkellä. Vitsi, mä tykkään oikeesti näistä radioista. Push. Ei pääse. Albon lähtee Latifin rinnalle. Anteeksi, Vettelin rinnalle ja Latifi yrittää haastaa meitä. Eihän se... Ei pääse, okei, hyvä. Vitsi, miten paljon toi Albo hidasti tossa edessä. Nyt on deployn aika. Okei, mediumit ei kyllä tuu kestää loppuun asti. Se on paha. Tai sitä pitää kyllä ruveta säästellä jossain vaiheessa sitten kunnolla. Mites haarit? Okei, haaritkaan ei kestä välttämättä loppuun asti, jos meistä säästä yhtään.
Voin kyllä sanoa, että on ollut aika paljon tapahtumia tässä kilpailussa. Siellä oli Alfa Taurella aika iso kolari ja sitten vielä Sainzillekin kolari, mistä tuli vielä turvautukin radalle. Norris pääsi ohi, hyvä juttu. Riippuu, mistä nyt halutaan puhua. Täällä on aika paljon autoja todella lähellä toisiaan. Siellä Ricardo haastaa Magnussen ja pääsee ohi. Pääsee ohi, paitsi nyt on ERS-loppu. Täällä on vähän sama homma. Recharge on. Kyllä niin kuin ollaan molemmat meidän kuljettajat on tosi lähellä edellä olevaa, joten se on hyvä juttu, mutta valitettavasti sitä ERS:ää nyt kun ei löydy, niin nyt ainakin DRS on. Se on, sitä löytyy. And recharge on is okay, please. Lähe haasta sitä puolta. Ei lähe. Norris. Ei lähe. Joo. Ei lähtenyt. Ei päässyt. Se on paha, kun tää loppuu tosi nopeasti tää ERS:nä välillä. Ei tää kukaan kuitenkaan päästä haastamaan. Täällä on kyllä pahasti. Oi, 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 nyt on muuten aika lähellä, mutta ei onneksi tapahdu mitään. Nyt sitten deploy. Pääsee Magnussen kuitenkin meidän ohi taas ja pääsee myös Gasly. Ei, miksi noin tapahtuu noin usein? Okei, nyt näyttää ihan hyvältä. Pistetään overtake tässä vaiheessa. Tai oikeastaan ei. Pistetään harvestingi. Koska pistetään pääsuoralla overtake päälle sitten. Mutta Ricardo, nyt pitäis päästä jonkun ohi. Vai tuleeko tässä taas sama homma, että pääsee lähelle, mutta sitten tässä on vaan paremman pidon. Joo. Tuo on todella jännä. Ricardolla ei kyllä ole vauhtia yhtään. Overtake available if needed. Nyt menee. Se on kyllä aika hyvä. Ricardo ohittaa Magnussenin. Erittäin hyvä. Minkälainen ohitus siinä on? Aika monta autoa tässä samaan aikaan. Pääsikö jopa muutaman auto ohi? Lähtekö vielä haastaa Alfa Taurea siitä? Ei pääse, mutta ainakin pääsee Magnussenin ohi. Mutta niin tässä nähdään nyt oikein kartalla aika hyvin. Että siellä on niinku Leclerc Verstappen omassa tilassa. Sitten tulee aika pitkä jono tuossa kakkosmutka aikana. Täällä on niin kuin tosi paljon ryhmittymiä. Magnus overtakes. Ricardo ottaa takaisin sen sijoituksen siitä. Ricardo ottaa taas sen sijoituksen. Mutta ei pääse karkuun. Se on tässä vähän paha. Niin kuin taas Ricardo ohittaa ja Norriskin ohittaa Gasly hetkellisesti, mutta kun ei vaan pääse karkuun. Nyt pitäisi päästä karkuun sitten. Karkuun tätä Gaslyä. Hei, 33 tykkäystä ja 571 tilaaja. Hei, kiitos kaikille. Kiitos kaikille tilaajille tykkäystä. Arvostan erittäin paljon. Jos täällä on vielä joku, joka ei ole tykännyt striimistä, niin tykätkää striimistä. Odottaisin erittäin paljon ja tilatkaa kanavaa, jos olette uusia. Jos teillä on kaverit, jotka kiinnostaa formula, niin pistäkää kanavaa jakoon. Ja vaikka heitä ei kiinnostakaan tota formula, niin kertokaa heille, että hei, tällaista löytyy. Että jos haluatte, niin tilaakaa, niin me tarvitaan enää 5 tilaajaa, niin me ollaan tasoissa meidän, tai itse asiassa me rikotaan meidän entinen ennätys, niin se olisi aika kova. Pistetään Ricardo varikolle tätä soft alle, ja jos tämä ei toimi, tietää ketä syyttää, mutta jos toimii, niin tietää ketä kiittää. Tekeekö se nyt sen stopin sitten vai? Sitten vaan hyvä stoppi äijiltä. 5 sekuntia pisteellekin, niin se on aika paljon. Kierrosta. Mä uskon, että pystyy ajamaan tämmöistä aggressiivista strategiaa tässä mahdollisimman paljon, niin katsotaan nyt miten käy. Mennään taas ajassa vähän eteenpäin. Mitä sanotte, pitäisikö meidän laittaa Ricardolle toi tänne tää attack? Oisko hyvä? 2 minin. Noni. Ainakin kierrokset täällä meinaa loppua jo. Ratska, Norris box soft. Mut miksi mä laittaisin sen varikolle enää tässä, kun se vaan tippuisi sijoituksia? Eikä se oikeastaan enää ketään saisi kiinnikään. Renkaita voin kyllä säästämään jo sen kannalta, että
Se ei enää, mutta musta tuntuu kyllä, että se voi laittaa ätäkin tähän. Näyttää myös siltä, että taittaa vielä Norris. Ei kyllä pisteestä ei taistella, jos ei vielä joku keskeytä, mutta kyllä se niinku, ei se ole kaukanakkaan, näin voi sanoa, että ei todellakaan kaukana, mutta Ricardo kyllä pääsee ohi ja voi ehkä, no en tiedä pystykö kokeilemaan nopeita kierrosta, mutta sen hyvän, mikä tää oli Bahrainin kisan jälkeen, niin tää, no oikeastaan jo tää Arabian aikajot oli jo vähän pettymys, niin ei sitten voitu, ei pystytty haastamaan tota kilpailun aikana. Mennään ajassa eteenpäin. Jotain tapahtui. Oh my god. Ei kai vaan. Isä tippasi. Ei kai vaan. Kalja. Oh, kiitos. Siinä oli ensimmäinen Donokin sitten. So far it's been more fun limited. Kiitos, Kaalea. Copy. Paljon se oli? Euro. Euron tippas. Mä siis annoin sille tänään bussirahaan ja mä sanoin, että pidä vaan. Että ei tarvi. Että voit ostaa sillä vaikka toisella rahalla sen itselleen negikseen tälleen. Mut ei. Se sitten näköjään donas sen takas. Kiitos. Testatte ainakin nytten toi Dono-hommat. Se toimii. Ja annoit sä sen koolia striimin kautta, vaan laitoit se mulle suoraan PayPaliin. Nyt alkaa renkat käymään ja kilpailu päättyy. Se on viimeinen kierros ja Noriksella enää 9% omissa renkkaissaan virtaa ja PayPal. Ajaa! Eli jos mulle pistää vaan PayPaliin suoraan, niin se tulee vielä ilmoituksena tänne, että sun ei tarvii mennä Stream Elementsin kautta. Aika jännä. Tosiaan. Niin Ricardo on nyt viimeinen kierros. No eipä tässä varmaan oikeastaan tapahdukaan enää mitään. Veikkaisinpä näin, koska ollaan sen verran kaukana ja eteen ja näin. Okei, no sitten joo. Sitten mä luulin, että sä pistit mulle vaan, mä luulin, että sä pistit vaan suoraan PayPalista niinku ilman mitään juttuja. Joo, katsojapelit. No, eiköhän me varmaan aloita olla katsojapelistä ihan kohta. Katsotaan vielä vaan tulokset ja näin. Hei, kattokaa, siinä on Verstappen tuulettaja. En ole ennen nähnyt muuten tätä näkökulmaa. Ihan kivan näköinen. Ihan kiva. Ricardo 11. Norris sitten sijalla 12. Positiivista se, että toki kiinnostaisi tietää, miten Norris olisi pärjännyt, jos ei sitä siipirikkaa olisi tullut, koska sehän pilasi Norriksen kilpailun. Se joutui niin taakse heti alussa. Mutta Alfa Romeo ottaa kovat pisteet. Ottaa muuten toisiksi parhaimmat pisteet tältä viikonlopulta. Alpine ottaa myös ja Haasi Magnussen ottaa myös ekat pisteet tälle kaudelle vissiin, jos mä nyt on oikein muistan. Meidän tiimi, en ymmärrä miksi ne tuulettaa. Me ei saatu pistettä, mutta antaa niiden tuulettaa, jos haluavat. Päivän ehkä eniten niitä sijoja nousi kuitenkin Okon. 6 sijoitusta, se on aika hyvä. Konstruktori näyttää tältä. Verstappen johtaa 3 pisteellä Leclerckia. Bottas nousee 3. myös. Norris tippuu muutaman sijoituksen ja näin ollaan päästy eteenpäin. Ferrari, Red Bull Ferrari, Alfa Romeo Mersu. Alpine menee meidän ohi. Ei hyvä. Pakko tapahtuu muutosta. Experience-hommia. Tapahtuuko mitään muutosta? Eipä oikeastaan. Rahaa 4 miljoonaa. Ai että. Hyvä juttu. Sitten siinä oli tämän päivän. Katsotaan vielä noin uutiset toki. Defending pitäisi päivittää Norriksella. Hei, siellä itse asiassa Develon pointti. Pistetään sinne Defendingiä. Niin saadaan vähän Norrikselle parannettu sitä. Difficult race. The Birdwatchet. Joo. No ne oli vähän eivät ollut tyytyväisiä tuolla boardissa meidän tulokseen. Tallennetaan. McLaren. Joo. Override. Yes.